No niin, se olisi 1.9. ja tässä menis kattoo, jos olisi sopiva peura. Tulis tuohon, niin vois vaikka tommottiin eräksi ottaa. Mutta ei siinä. Kamat kantoo ja eteenpäin. Tässä olisi ehkä aika otollinen paikka. Voisi tietysti olla tuolla ylhäällä rinteessäkin, mutta joo. Katsotaan. Telttailemaan päästy ja tää nyt näyttäisi olevan vähän hyttysiä. No, ei ole näkynyt tänä kesänä. Nyt niitä on ja joku hirvikärppänenkin näytti olevan tossa. Mutta ei se mitään. Katsotaan, jospa tästä jotakin tulisi. Joo, ja teltta saatu pystyyn ja siellä istuin sitten melkein 3 tuntia. Pimeä tuli ja todella pimeä. Ja sitten on sitten seuraava poikkeuslupa tuohon apulaitteiden käyttöön, niin kuin valon tai yöammuntaa tarkoitetun tähtäimen käyttöön. Ja mulla on tuossa tähtäimeen liitettävä pardi, mikä 007S. Ei nyt mikään huippulaite, no ehkä tommosiksi, mutta versus johonkin lämpöjuttuihin, niin onhan. Mut kyllä se ajaa asiansa, kyllä sillä saa aikaiseksi tarvittaessa. Mutta ei se mitään. Katsotaan miten homma jatkuu. Joo, peura sieltä sitten tuli, tai niitä oli 2, mutta tää oli se ei ole
haahuiltu paripiikkinen pukki. Ja ei siinä sitten mitään muuta kuin katsomaan, kuin elukalle kävi. Peurapukki tuli, joo. Verta on enemmän ja vähemmän. Täytyypä katsoa, mitä veripanan päästä löytyy. Kaksi tähän tuli ja pienemmän niistä otin. Saattoi olla kyllä ihan hyvä pukin alku, mutta nuori eläin kuitenkin. Että tutkitaan. Siellähän se tommonen kolmepiikkinen peurapukki. Näin se kausi alkoi. Voi sanoa, että tässä on pakomatka tällä on ollut yllättävänkin pitkä. Tää ei ole mikään iso eläin. Tää on aika pieni, vaikka sarvet on yllättävänkin pitkät. Että tulppaani-sarvi siitä olisi tulossa joskus. Mutta tosiaan niin pieni eläin on kyseessä ja ihan ok poisto. Ei siinä mitään. Näin se kausi alkoi. Kiitos siitä. No sieltähän se sitten löytyi ja suolet pois ja jätettiin rintalastan rintakehän sisäpuolella olevat elimet paikalleen. Tämä kahdestakin syystä. Toinen, niin mikäli niitä käyttää johonkin niin kuin minä käytän, niin ne säilyy siellä sisällä ihan kondiksessa. Ja toinen, niin jos joutuu vetämään eläintä niin mitä vähemmän sitä on avattu, niin sen parempi. Noin niin kuin ylimääräisen saasteen kannalta. Ei mitään, toi peura tonne mönkkärin lavalle kyytiin ja kotia kohti. Sen verran myöhäkin rupesi olemaan, että jätetään nahanpoisto huomiselle. No, uusi päivähän tässä koitti ja en muuta kuin peura orrelle roikkumaan ja nyt kotioloissa pihalla. Ja vähän erilainen paikka kuin Lahtivaja, mutta oppia eikä kaikki. Toimii tuokin. Tässä vaiheessa niin voin sanoa, että ripustan sen päästä roikkumaan. Ja tästä on monta eri mielipidettä, mutta peurat mulla nykyään menee päästä roikkumaan ihan vaan sillä, että en tiedä miksi, mutta jotenkin mä koen, että lihan pintaan jäävä karva jää huomattavasti vähäisemmäksi, kun niin päin poistaa nahkan. Mutta mikään tapa ei ole väärin, kunhan lopputulos on tyydyttävä.
No niin, nahka saatu pois ja peura vietyy tonne tallin kattoon roikkumaan ja pistettiin ilmalämpöpumpusta niin täydet jäähdytystehot päälle. Ei se, mut pari päivää se voi siinä olla näillä lämpötiloilla ja sitten täytyy rupea palottelemaan se pois sitten. Jos mentäis tästä vaikka aseesittelyyn, mikä mulla oli tuolla käytössä. Joo. Sen verran tästä tuon peura-ampumisen käytetystä pikku pyssyesittelyä voi tehdä tähän samaan. Tuossa Sako S20 ostin pari vuotta sitten ja lähinnä senkin takia, että mulla on aikaisemmin tommonen, tai on vieläkin tommonen Baikkalin 308 ja sitten kun tää rupeaa menemään enemmän siihen, että tässä olla lyijyttömiä paukkuja, niin sillä pyssyllä en saanut toimimaan yhtäkään tämmöstä lyijytöntä luotia. Mutta tässä on Sako Blade ladattu itse lataama. Todennäköisesti vähän tiukkaa ladattu tai jotain, koska tästä vaimentimesta ei tunnu olevan mitään hyötyä. Tää on Atekin H2. Atekin H2 perusvaimennin ja tuntuu, että jysähtää ihan samalla tavalla oli vaimennin tai ei. Mutta tällä aseella kuitenkin tähän mennessä niin mikä tahansa paukku käytännössä toiminut. Ja onhan tää nyt hieno pyssy, eihän sit pääse mihinkään. Mutta kiikarina me ottan tommonen hirvensorvamalli. Mutta joo. Mulla on näistä lyijyttömistä ollut vähän sellainen kaksijakoinen mielipide, että mulla on näitä nyt ollut muutaman vuoden, ollut molempiakin käytössä, niin ei mulla kyllä mitään hyvää sanottavaa näistä ole. Jotenkin tuntuu, niin kuin tuokin peura, niin oli kuitenkin sydämessä reikä ja keuhkoa riekaleina ja vaikka ja mitä, niin 100 metriä se paineli menemään kuitenkin se elukka. Että en tiedä. Ne kokemukset, mitä mulla on lyijyttömistä, niin elukat jatkaa aina ampumisen jälkeen matkaa. Ennen oli peruslyijyttömiä tai lyijyllisiä, kun oli, niin peuratkin käytännössä melkein tipahti niille sijoille mihin ampui. Mutta poikkeuksia tosin on, mutta pääsääntöisesti. Niin en sitten tiedä, mutta aikanaan hirveä ammuin paikalla olevaa hirveä 50 metrin päästä suoraan lavan taakse. Ei mitään risuja edessä, ei mitään. Siinä oli kysymys naturaalis. Tuntui niin kuin se olisi mennyt sukkana läpi, koska elukka se veti 360 tai 180 astetta ympäri ja lähti menemään ja sitä haettiin koko päivä kissojen ja koirien kanssa ja minkäännäköistä verijälkeä, mitään ei löytynyt mistään. Ihan niin kuin olisi täys pummi ampuminen, mutta mä en sitä jaksa uskoa. Sen jälkeen menin samalle etäisyydelle ampumaan tauluun ja ihan napaosuma, että ei. En tiedä mikä on elukan kohtalo ollut sitten. Sitä tosiaan haettiin koko päivä ja seuraavana päivänä vielä pitkä aikaa ennen kuin tehtiin päätös, että siinä virallisesti päätettiin, että olisi sitten ollut pummi, mutta mä saatan olla eri mieltä, mutta jokaisella on oikeus mielipiteisiin. Naturaaliksella yhden hirven ammuin sitten
taas samanlainen tilanne. Meni puoli kilometriä, löytyi. Ihan lavan takana osuma. Ihan täydellisessä paikassa periaatteessa. Eikö ne avaudu sitten kunnolla vai mikä mättää, mutta lyijytön versus lyijyllinen mun kokemuksien mukaan, niin siinä on aika iso ero. Toiset kyllä kehuu ja sanoo, että toimii, mutta en tiedä sitten. Mutta joka tapauksessa niin tämmöisellä kalustolla mennään ja katsotaan, jos seuraava ammuttaisi jousella sitten. Kyllä. Semmoinen pikku mietellä pläjäys. Joo, sitten vuorossa olisi seuraavaksi palottelu. Ihan vaan puoliksi rävin tietyt lihat irti. Taas en ole mikään ammattilainen. Täällä on nähty paljon huimempia suorituksia, mutta kyllä mä aikaiseksi sen saa, vaikka siinä vähän kestää. Todennäköisesti tässäkin nopeutellaan tätä videoa vähän niin kuin tuossa nahan poistojutussa, niin katsotaan. No niin. Nyt on aika tarkka 2 vuorokautta kulunut siitä, kun tää ammuin tämän ja täällä on kärpäsiä sen verran paljon. Mulla oli tässä kärpäspapereita roikkumassa tässä ja ne oli aivan täynnä vaan niinku 1 päivän jälkeen. Että parempi tehdä asialle nyt jotain. Että tästä kuitenkin kalvot poistetaan, niin jos on kärpäset muninut jotain, niin vissiin jää. Mut joo, vähän rikkeneen tosta on, että mä luulen, että tästä menee nää kyljet pääsääntöisesti niin pois. Että joo. Ei siinä mitään. Pannaan musa päälle ja otetaan vähän kamaa irti. Tässä tapauksessa olisi ehkä parempi roikkuu jaloista, mutta no, samaka tuu.
Joo. Nyt on sit niinku etulavat irti ja sisäfileet on irti. Nyt mä luulen, että mä käännän tän toisinpäin. Koska tosiaan niin tää homma niin on tutumpaa, kun se roikkuu jalosta. Voisi ottaa kokonaan pöydälle ja siinäkin rääpii irti. Ei se mitään. Joo, mä luulen, että otetaan se kumminkin yhdestä kintusta roikkumaan. No niin, siinä olisi enää raanat jäljellä. Kova karpasi tästä tekisi vielä jonkun sortin lihansopan, mutta mitä se on ei siinä kyllä lihaa ole kuin kourallinen, jos ei. Ehkä mä annan koirille järsittäväksi tuon. Joo. No niin, sitten aloitetaan näiden duunaaminen. Tässä on ulkofilettä ja pätkä entrecotea, että niin jätän se yleensä siihen paikalle, koska se on ja vähän se suurentaa sitä paistia tai filettä jonkin verran. Millä liian elämänlanka nimellä kulkee osittain. Mulla on vähän se, että
Mä pyrin poistamaan peurasta kaiken rasvan, koska on niitä karpaaseja, jotka syö peurarasvaa, mutta meillä ei edes koirille kelpaa semmoinen. Ja ne sillä tavalla hukkaa, että käytännössä peuran teuraspainosta niin noin puolet tulee lihaa. Että mikä on siinä mielessä hassua, että mä melkeinpä leikkaan hirveän nopeammin kuin peuran, johtuen juuri tästä paistijutusta. Tässä on ne on vaan sellaisia, no jokainen tekee niinku tykkää, mutta mä en peuran rasvasta kyllä välitä. Olet kuullut näin, että majava ja valkohäntäpeura, niin ne on ne kaksi otusta, minkä rasva ei käytännössä ole kovin syötävää. Tai no, kaikkihan on syötävää, mutta noin niin kuin yleisesti. Niin niin. En tiedä pitääkö paikkansa. Majavaa en ole koskaan syönyt. Enkä ampunut, enkä ole. Itse asiassa en ole tainnut edes nähdä noin niin kuin livenä luonnossa. Koska täällä meillä päin niitä ei ole. Tää on tämmöstä vähän hifistelyä tää. Jotkut tykkää jättää nämä kalvotkin tänne, mutta mä otan ne pois. Se on melkeinpä siinä. Ja tää pöytä, niin pöydän mä semmoisella desinfiointiaineella desinfioin ennen näitä lihoja, että pikkusen semmoista hygieniaa. Niin näitä ei tarvitsisi leikata tästä, mutta mä aina vähän siistin näitä fileitä. Eli se olisi siinä ulkofile. Pannaan se 3 osaa. Noin. Ja seuraava. Eli nyt olisi ulkofileet putsattu ja sisäfileet putsattu. Nämä sisäfileet on vaan niin nolot, että jos tulee peuran sisäfileisiin, niin uskokaa tää älkää, mutta sen kun vaan palottelee joukkoa ja tekee pyttipannu, niin tulee paha harvinaisen hyvä. Joskus joku työkaveri vähän nauraskellut, että meikäläinen syö sisäfileistä tehtyä pyttipannu. Mutta tokihan noi on niin pieni, että tai sit grillaan ne tollasena. Mutta niinku peurassa, niin jos ei sisäfileen mureutta otetaan lukuun ottamaan niin tuo ulkofile, niin sehän on nyt paras osa ihan mun mielestä ylivoimaisesti. Toiset pitää kyllä kielestä, mutta mä en niin välitä. Ei se mitään. Mitäs tosta takakinttu ja tehdään semmonen verran saasteinen tää kalvo tässä. Otetaan se ottaa saman tien pois. Tässä on kaiken näköistä ja ei tiedä mitä nuo kärpäsetkin on.
jos touhunen, niin otetaan pois. Nyt leikataan lihan pintaa, mikä ei ole ihan aina hyvä juttu, mutta jokainen taaplaa tyylillä. Mä voisin ottaa pois ne paistit tästä ensiksi ja sitten putsaan nää. Mutta jotenkin se on siistimpää jos tässä vaiheessa otetaan nää maailman talit huitsi helvettiin. Ainakin näin niinku pääsääntöisesti. Vähän siinä lähtee ihan hyvin mukaan. Se nyt on niin justiinsa. Joo. Ja nyt kun tää on tässä näin päin, niin. Taidaanpa ottaa tosta ulkofileen ja ulkopaistin ensimmäisenä irti. Siinä on ulkopaisti. Sitä putsataan vähän vielä sitten. Tuossa on pyöräpaisti. Pyöräpaisti menee mun pöydässäni jauhelihaksi. Joo. Käännetään toisinpäin ja otetaan sisäpaisti irti. Itse asiassa ei oteta vielä sisäpaistia. Se on vähän yhtä sun toista. Mutta tähän se pitäisi tehdä. Otetaan. Mennään tosta luuta myöten.
Se olisi niinku sisäpaisti, mutta tässä on pinnassa tämmönen viilu, minkä mä otan pois. Menee jauhelihaksi. Niin. Voisi jättää tohon, mutta mä otan ne pois. Siinä olisi sisäpaisti. Äärimmäisen murheellinen. Hyvä lehtipihlaines ja oikeastaan melkein mikä vaan. Joo. Sitten kulmapaisti. Oikeastaan tossahan on paahtopaistikin vielä. Otetaan sekin pois. En tiedä. Niin pieni peura on. Pistää folio sisään ja nuotiolla käristä. Oikein hyvä. Oikein hyvä, siitä tulee vähän pupsautusta. Ymmärsi pois. Kulmapaisti. On tosta nivelen kohdalta ja on vähän semmonen, että mä teen melkein käristystä näistä kaikista paistoista, paitsi sisäpaisti. Sen mä jätän muihin parempiin juttuihin. Olen joskus ottanut peuroja käytännössä tehnyt fileitä lukuuttamatta ja sisäpaistia lukuuttamatta koko elukasta jauhelihaa, koska silloin kun oli lapsia, lapset asu kotona ja oli lapsia talossa, niin jauhelihaa menee niin mahdottomasti. Joskus on tullut tehtyä niinkin. Mutta siinä on kulmapaisti, jossa on vähän ylimääräisiä rämmäleitä, mitä voi siistiä pois. Puukko tylsy. Ottaa uusi puukko kohta. Terotinkin on tuolla sisällä. Joo, sisäpaisti, kulmapaisti. Sitten tässä olisi vielä potkat ja tämmöset. Nää on mulle nämä on jauhelihakamaa, että ne on sitten nää on nyt niitä tulee jauhelihaa, kun vähän pätkitään suikaleeksi sitä ja joo. Tossa on sitten vielä tommonen, mikä lie niminen lihasta nää nyt sitten onkaan. Ainakin täällä on puukin. Mutta nää on tämmösiä, mitä mä en sen enemmän ihmettele. Mä vaan käytännössä raavin ne irti ja teen niistä jauhelihaa.
Semmoinen. No niin. Nuo lihat pakattu tolleen vakuumipusseihin ja vakuumoidaan ne. Mitähän vittu? Aha. Okei. Ei se näin nyt käy niinku Strömsössä tää homma. Mä sitä toivotan päin. Noniin. Se on siinä. Mä saumaan tän kahteen kertaan, koska joo. Nyt kirjoitetaan päälle. Se on 9 kautta 24 sisään file. B-kirjaa tuohon vielä. No. Mä menee vakuumoinnin jälkeen jääkaappiin noin viikoksi puoleksitoista, ehkä jopa 2. Koska nyt tämä ei roikkunut tai riiputtaminen jäi nyt hyvin vaiheeseen, kun on sen verran lämpimät kelit, että kovasti on puhuttu, että vakuumointi ja jääkaappi on pari viikkoa, niin on sama asia kuin riippuu. En tiedä onko, mutta näin viisaat vanhemmat miehet väittää, että eikä sitä voi tietää, jos ei kokeile. Joo. Mut siitä. No niin. Olis tämmöisellä halpamyllyllä niin jauhelihan jauhettu ja se olisi seuraavaksi muodossa pakkaaminen, vakuumointi ja pakkaseen. Ei siinä. Näillä mennään. Jees. Sitten otetaan vakuumipussi. Pannaan sinne puoli kiloa jauhelihaa.
Mutta lopuksi näin sitten Peuran metsästä pakkaseen meiningillä, niin kiitos kun katoit tätä rumaa pärstää ja ei mitään. Katsotaan mitä seuraavaksi saadaan aikaiseksi.